Tällä videolla kerromme, kuinka ohran kasvu dokumentoidaan käytännössä käyttäen ilmaista Stop Motion Studio -animaatiosovellusta. Tämä esimerkki on tehty iPhoneilla, mutta ohjetta voidaan hyödyntää myös mikäli käytössä on muita älylaitteita. Avataan sovellus ja ensimmäisestä valikosta painetaan plussasta, kun halutaan aloittaa uuden animaation teko. Kun halutaan ottaa ensimmäinen kuva, painetaan oikeassa yläkulmassa olevaa kameran kuvaa. Kuvausnäkymä avautuu. Kuvauksen helpottamiseksi voidaan halutessa lisätä taustalle apuruudukko painamalla oikeassa yläkulmassa olevaa ympyrää, jossa on kolme palloa. Ja sitten suorakulmion muotoista kuvaketta oikeassa yläkulmassa. Ja ruudukon saa pois painamalla samaa kohtaa uudestaan. Palataan peruskuvanäkymään ympyrästä, jossa on kolme pientä palloa. Kasvupurkki asetetaan valoisalle ja taustaltaan sopivalle paikalle. On hyvä muistaa, että purkin yläpuolelle jää riittävästi tilaa, jotta kasvu saadaan hyvin näkymiin. Otetaan kuva painamalla suuresta punaisesta ympyrästä. Tämän jälkeen palataan takaisin perusnäkymään painamalla vasemmassa yläkulmassa olevasta nuolesta. Tässä vaiheessa voidaan muuttaa animaation asetuksia painamalla oikeassa reunassa olevasta hammasrattaasta. Tästä voidaan muuttaa animaation nopeutta. Muutetaan asetus esimerkiksi niin, että nähdään 9 kuvaa sekunnissa. Tämä siis tarkoittaa sitä, että valmiin animaation 1 sekuntia kohden on otettava 9 erillistä kuvaa tai kopiota samasta kuvasta. Palataan takaisin painamalla hammasratasta uudestaan. Kun halutaan ottaa seuraava kuva, painetaan jälleen yläkulmassa olevaa kameran kuvaa. Jotta saadaan uusi kuva otettua samasta kohdasta kuin edellinen, niin liuutetaan vasemmassa reunassa olevaa valkoista ympyrää jonkin verran alaspäin. Näin saadaan taustalle himmeästi näkymään edellinen kuva. Kohdistetaan kuva samaan kohtaan kuin edellinen ja painetaan punaisesta ympyrästä. Palataan jälleen perusnäkymään painamalla vasemman yläkulman nuolesta. Kuvasarjaa voi muokata painamalla yksittäisen kuvan päältä. Aukeaa valikkoruutu, josta kuvan voi esimerkiksi kopioida ja liittää. Kuvia voi myös poistaa painamalla roskakorista. Tämän valikon avulla kuvasarjan väliin voidaan myös lisätä jälkeenpäin uusia kuvia. Esimerkiksi jos halutaan tehdä animaatiolle aloituskuva, siirrytään kuvasarjan alkuun ja painetaan ensimmäisestä kuvasta. Avautuvasta valikosta painetaan kameran kuvaa. Tällöin kuvauskohta siirtyy alkuun ja voidaan ottaa sinne normaalisti uusi kuva painamalla oikean yläkulman kamerasta. Lopuksi siirretään kuvauskohta takaisin kuvasarjan loppuun seuraavia kuvia varten. Valmistuvaa animaatiota voidaan esikatsella painamalla oikeassa alakulmassa olevaa nuolen kuvaa. Esikatselu lopetetaan painamalla samaa nuolta uudestaan. Kun animaatio on valmis, siihen voi halutessaan äänittää ääniraidan, mikä onnistuu vasemmassa reunassa olevan mikrofonin alta avautuvasta valikosta. Stop Motion Studio-sovelluksessa on paljon muitakin ominaisuuksia, mitä ei kuitenkaan pääse käyttämään tällä ilmaisversiolla. Hyvän perusanimaation saa kuitenkin aikaan ilman näitä lisäominaisuuksia. Vasemman yläkulman nuolesta päästään animaation tietoihin. Tässä voidaan antaa animaatiolle nimi
painamalla keltaista tekstiä ja muuttamalla se halutuksi. Valmis animaatio voidaan tallentaa ja jakaa painamalla alareunassa olevaa neliötä, josta osoittaa nuoli ylöspäin. Valikosta voidaan valita mieluinen jakotapa sosiaalisessa mediassa tai se voidaan lähettää esimerkiksi sähköpostilla. Animaatio kannattaa myös tallentaa omaan laitteeseen. Antoisia animaation tekohetkiä.